Hei, olen Error PvP. Mä oon vähän ruostees, koska mä pelaan tämmöstä mappia, jonka nimi on Skyden. Ja mä en tiedä miksi, mutta mä halusin nyt pelata tämmönen Sky-mappi. Mä en jaksa noita lukea. Mä pelaan tätä yksin, vaikka tätä varmaan pitäisi pelata monta, siis mä teen näin. Mä aion tehdä farmin ekaksi ja Cobblestonein generaattorin. Varmaan hyvä. Ja nyt mun pitää varmaan hakata toi puu. Mä otan puuta. Se tuo varmaan olemaan aika hyvä juttu, että mä saan puuta. Kaksi woodenia. Mä vähän näitä. Meillä on siidejä vähän enemmän. Noin. 12 melonsiidiä. Noin. Miksi mä craftaisin meloneita, kun mun pitää craftata hoe. Toi ja noin. Noin. Sitten mä laitan tohon yhden melonin. Tohon yhden melonin. Noin. Sitten mitä muut täältä löytyy? Cobblestonein generaattorin kamat. Golden nuggets. Hyvä. Ihan ok. Armori. Käy. Mulla on uusi skini. Mut nyt ei ihmisellä sitä, mutta nyt pitää päästä tonne. Niin mun pitää hakata puuta, että mä saan. Mun pitää saada hakku. Sitten mun pitää tehdä Cobblestonein generaattori. Mä osaan tehdä sen. Sitten mun pitää hakata Cobblestoneja, että mä pääsen tonne. Tästä tulee varmaan sarjoja. Niin mä en osaa vielä pätkästä, mutta te voitte varmaan neuvoa kommenteissa, vaikka mä en osaa edes lukea kommentteja. Mä oon aika uusi YouTubettaja. Mä en edes osaa laittaa kommentteja. Se on vähän ovoo. Oliko se jotenkin näin? Se oli ainakin 4 blokkia. Sitten se vesi oli. Mä en aio tehdä obsidiania. Mä laitan noin. Laitan tohon. Ja jään tohon ja. Ai saamari. Cobblestone generaattori. Ja noi palaa. Kakkaa. Mä en saa tota enää takas. Tosta mä tein ihan. Mä oon ihan tyhmä. Nyt mä teen Cobblestonein generaattorin. Nyt mä teen sen Cobblestonein generaattorin. Mä en syty palamaan. Mä en aio syttyä palamaan. Mä olisin aika tyhmä, jos mä syttyisin. Jää. Kiva. Mun puut palaa. Niin hauskaa. Nyt. Peikki. Mulla ei oo muuta vaihtoehtoa. Ja mä en halua, että mun crafting table menee laavaan, koska mä en voi tehdä uutta. Mulla tuli vähän huono aloitus, mutta toi on aina mun kikka. Anteeksi. Mun pitää vähän huijata, koska
Pitää saada toi laava takas. Anteeksi. Anteeksi. Mä nyt huijaan. Anteeksi, että mun pitää huijata, mut ei oo muuta keinoa. Anteeksi, anteeksi, anteeksi. Kakka, mä aloitan vuodos. Kakka, mä aloitan vuodos parkouriin kreatiiveksi. Mä aikaisin muuten tehdä siitä semmosen. Skyy! Mitä? Nyt mulla on joku vika. Skyyden. Survivalilla. Nyt. Ja nyt mä teen sen. Quit the game. Hits it. Kreativelle. No nyt! Tuossa on tommonen älyttömän iso kuoppa. Sitten mulla on yksi yritys saada Cobblestonea. Yksi yritys. Nyt mä teen tän oikein. Teen mä sen nyt oikein. Nyt mä teen sen oikein. Mä oon niin hyvä tekemään Cobblestone generaattoreita. Mä en kyllä hyökkää blokkia pois, mutta mä voin tippua tonne alas. Sitä mä en halua. Mä oon kyllä hyvä pelaamaan näitä skyblockeja. Toi meni laavaan toi Cobblestone. Mä en tykkää niitä, kun se menee laavaan. Moikka, tää on tämmönen aloitus, minkä mä aikaisin tehdä vaan. Niin nyt error pvp, quit.